on mahdotonta. Joo, ei se haittaa. No niin, tervetuloa. Tämän viikon teema on työ ja koulutus. Lempi. Joo. Joo. Ja tänään me puhutaan koulusta. Koulu. Me puhutaan koulusta. Joo. Okei. Okay. Ja minä aloitan. Joo. Minä aloitan pieni hetki. No niin. Eli koulu. Näetkö sinä tekstin, Lempi? Aika pieni osa. Mä opiskelen nyt kännykkää. Okei. Vähän pieni. Pieni hetki vaan auki tietokoneella. Joo, nyt kotona. Joo. Hei, näen tekstiä. Moi, Ekaterina. Näetkö sä tekstin? Joo. Joo, okei, okay, hyvä. No niin. Minä aloitin koulun, kun olen 7 vuotta. Kun mä olen, eli ensin mä kerron itsestäni. Joo, 7 vuotta. Ja aloitin koulun 7-vuotiaana. Mm-hmm. Joo, 7-vuotiaana. Kävin koulua 11 vuotta. Mä kävin koulua 11 vuotta. Missä? Venäjällä. Venäjällä. Tykkäsin oppia uutta. Oppia uutta. Mitä tehdä? Tykkäsin mitä tehdä. Tämä. Mitä tehdä? Oppia uutta. En tykännyt. En tykännyt kouluruoasta. Mistä? Mä en tykännyt kouluruoasta. Siellä Venäjällä. Okei. Okay. Minun lempiaine koulussa oli äidinkieli. Thaimasta. Joo. Ei kun Venäjällä, lempi. Mä puhun itsestäni nyt. Oh. Minä, joo. Lempiaine koulussa oli äidinkieli. Äidinkieli ja englanti. Koulu alkoi tavallisesti mihin aikaan? Kello 8, eli 8:00. Kello 8. 8:00. Menin kouluun yleensä kävellen, koska koulu oli lähellä. Ekaterina, kuulitko sä mua? Kuulen. Hyvä, okei. Koska sä oot yksin täällä, tai siis me kahdesta. Mm. Joo. Koulupäivä kesti. No, muistakseni se kesti ehkä 6 tuntia. Joo, 6 tuntia se kesti. Koulussa oli paljon oppilaita. Ymmärrättekö kaikki? Ekaterina, ymmärrätkö sä kaikki nyt? Mitä mä kirjoitan, mitä puhun? Joo. Okei, okay, hyvä. Ja sitten, on helppo. Kohta on sinun vuoro. Joo. Minä? Kyllä, ihan pieni hetki. Ihan kohta sä puhut. Välitunnilla. Mikä on välitunti? Välitunti, 2 tuntia. Ei 2 tuntia. Välitunti koulussa. Välituntia. Joo. Tauko. Kyllä. Kyllä, tauko. Joo. Välitunti. Eli oppitunti, sitten välitunti. Pieni tauko. Joo, 10 minuuttia tai 15 minuuttia. Joo. Välitunnilla mitä mä tein? Mä juttelin mun luokkakaverin kanssa.
luokkakaverin kanssa. Koulun jälkeen mä tein läksyt, kotitehtävät. Tein läksyt aina kotona yksin. Kenen kanssa? Yksin. Ei kenenkään kanssa. Yksin ja missä kotona. Joo. Ja läksyt. Kotitehtävä. Joo, kotitehtävä. Hieno. Kyllä. Olen aina millainen koululainen? Kiltti. Kiltti, eli hyvä. Kiltti koululainen. No niin. Tämä on minun pieni tarina ja nyt on sinun vuoro. Lempi, haluatko puhua? Joo, kyllä, haluan opiskella. No niin. Eli sinun koulu, sun koulu. Aloita tästä. Joo, mä aloitin kouluun, kun olin 6 vuotta. 6 vuotta. Hyvä, 6 vuotta vanha. Joo, okei. Okay. Ja sitten tämä, kato, kuinka vanhana? Kuinka vanhana? Joo. Vanhana 7. Ei 7, sulla 6 tämä. 6. Joo. Lempi. 6-vuotiaana. 6-vuotiaana. Kyllä, sinä puhut. Aloitin koulun 6-vuotiaana. Aloitetaan kouluun 6-vuotiaana. Hyvä. Joo, 6-vuotiaana. Piste. Hyvä. Sä voit jatkaa. Joo, kävin kouluun Thaimaassa. Okei, Thaimaassa. Joo. Joo. Thaimaassa. Kuinka monta vuotta? 10 vuotta. 6 vuotta. Sinä olit koulussa. Joo. Kuinka monta vuotta? Mä olin koulussa 11 vuotta, Lempi. Aha, 7 vuotta jo. 7 vuotta. Okay. Joo, 7 vuotta. Joo, koulussa ei sinun ikä. Aha, ei. Joo, kyllä. Joo. Joo. Sinä olit koulussa 7 vuotta. Joo, 7 vuotta. Okei, okay. No niin. Joo. Tämä. Lempi? Tukkaat opiskella. Joo. Tukkasin jo. Tukkasin. Mistä? Tukkasin. Joo. Tukkasin opiskella. Okei. Tehdä mitä tai mitä tehdä. Joo. Opiskella. Okei. Okay. Opiskella. Joo. Kyllä. Tykkäsin opiskella. Joo. Mm-hmm. En tykännyt. Koulussa. Joo. No, aha, en tykännyt koulussa. Mitä tehdä tai mistä? Ehkä joku kouluaine esimerkiksi. Kemia tai matematiikka. En tykännyt matematiikkaa. Joo. Joo, laskentaa. En tykännyt mistä? Joo. Kyllä. Joo, en tykännyt matematiikasta. Joo. Joo, en tykännyt mistä. Entä sun lempiaine koulussa? Mikä oli? Minun lempi aine koulussa, minun lempi ompelu. Joo. Ompelu mistä? Eli sä tykkäsit ommella. Mikä se oli se sitten? Lempi virtaa.
onko se, siis oliko käsitöitä, käsityötä? Joo, joo, kyllä, joo, käsitöitä, joo, kyllä. Mun lempi aine käsitöitä koulussa. Se oli se pieni hetki. Ootapa. Käsityö on, joo, oppiaine. Kyllä. Minun lempi, joka siitä koulussa. Käsityö, no niin, on se oppiaine kyllä. Mm-hmm. Eli minun lempiaine koulussa oli mikä? Käsityö. Joo, mikä joo, käsityö. Mikä? Joo, käsityö, okei. Okay. Mm-hmm. Seuraava. Koulu. Koulun alkoi. Tavallisesti. Mihin aikaan kello 8? Joo, 8. Joo, 8. 8, joo. Joo. 8. Koulun loppuu iltapäivällä kello 15. Joo, koulu loppui tavallisesti. Loppui, joo, tavallisesti kello 15 iltapäivällä. Kello 15, okei, okay, eli 3:00. Joo, 3:00. Kolmelta uh-huh. Iltapäivällä. Joo, iltapäivällä. Joo, iltapäivällä, tosi hyvä, kyllä. Lukee. Menin kouluun yleensä. Siihen aikaan kävellä. Menin kouluun. Kävellen. Kävellen, joo. Kävellen. Joo, kävellen. Kävellen. Mm-hmm. Joo, mennä kävellen. Joo, koska lähellä joskus päivää, kun ajaa purkupuolella. Anteeksi, koska koulu oli lähellä, niinkö? Miksi sä menit kävellen, Lempi? Useimmiten ystävien kanssa, joo. Joo, miksi sä menit kävellen koulun? Miksi menit kävellen? Lempi? Joo. Kuulis? Kuulin, mä kuulin. Joo. Miksi sä menit koulun kävellen? Koska... Joo. Koko kulansa menee kouluun kaikkia kävellä. Kävelevät. Kaikki kävelevät sinne. Kaikki menevät kouluun kävelemään. Mitä tapahtuu? Lempi? Joo, netissä on huono, joo. Netissä. Oletteko tässä? Joo. Netissä voi. Kuuletteko minua? Nyt kuulin. Okei, no niin. Näettekö tämän? Hetkinen, mä näytän. Mä menen koulun kävellen. Joo, mä kävelen koulun tai menen koulun kävellen. Mm-hmm. Joo, kävellen. Okei. Tai jalan. Oikein? Jalkaisin. Ai, jalkaisin. Aha. Jalkaisin. No joo, on oikein, kyllä. Kyllä. On oikein, menen jalkaisin. Tai sitten mä menen kävellen. Tai sitten mä kävelen koulun. monta vaihtoehtoa, kyllä. Okay. Joo, jos ulko ajaa puolella. Okei, okay. Joskus pyöräilen. Joo, pyöräili. Ajoin, koska se oli ennen, ei joo. Nyt. Ajoin. Ajoin, joo. Kyllä. Ajoin pyörällä, kyllä. Okei, tai pyöräilin. Lempi, mä kirjoitan sinulle. Joo, pyöräilin. Tosi vaikea puhuta. Mä pyöräilin koulun. Pyöräile koulun, pyöräilin. Joo,
Pyöräilin. Verbi pyöräillä. Mitä tehdä? Pyöräillä. Joo, pyöräillä. Joo. Mä pyöräilin koulun. Kyllä. Tai mä ajoin pyörällä. No, millä ajoin pyörällä? Joo, koulun. Onko nyt hyvä, Lempi? Joo, hyvä, hyvä. Lempi. On hyvä. No niin, okei. Ja sitten, mikä oli se kysymys? Hetki pieni. Koulupäivätesti. Joo. Kyllä. Koulupäivätesti. Koulupäivätesti puoli tuntia. Ei. Koulupäivä. Eli sinulla oli matematiikka ja... Joo. Kuinka monta tuntia? Anteeksi. 8 tuntia. 8 tuntia. Joo. 8. Joo. Opiskella koulussa ainakin 8 tuntia joka päivä. Kyllä. Kyllä. Joo. Olen koulussa. Joo. 8 tuntia. Hyvä. Tämä, Lempi. En, joo, olen koulussa. Koulussa oli paljon... koulussa oli paljon... Mitä? Kaveri. Okei. Okay. Joo, koulussa oli paljon. Mulla oli paljon. Joo. Mulla oli paljon kavereita. Lempi. Kavereita. Joo. Joo. Koulussa mulla oli paljon kavereita. Kyllä. Okei. Välitunnilla. Välillä en kuule yhtään mitään. Lempi? Joo. Välitunnilla. Välitunnilla 1 tuntia. Yksi tuntia välillä. Mun... Joo. Mitä sä teet? Välillä. Joo. Söitkö? Söitkö ruoka? Ruoka. Oh my god, en kuule yhtä mitään. Välitunnilla söin. Mitä sä söit? Okei. Okay. Tulemaan ruoka. Okei. Okay. Välitunnilla söin. Söin. Ruoka. Ruoka. No sitten joo, se oli vissi joku tämmönen ruokatauka. Mutta hankala sanoi. Mä imotan mitä pitäjä täällä, mutta mä imotettiin ja vaikea sanoi. Joo, okei. Okay. Välitunti, eli miksi mulla on netti noin huono? Joo. Lempi? Kuulet. Joo. Välitunti, eli esimerkiksi ensimmäinen oppitunti, sitten tauko. Pieni tauko. Mitä sä teit? Tämä pieni tauko, kun, välitunti. Joo. Mä olen tauko perään kopipanoa. En mä kyllä. Ehkä leikkiä. Ehkä. Leikin. Leikin. Kuulen todella huonosti mä kyllä. Lempi sua. Joo. Välitunnilla leikin. Leiken kavereiden kanssa voi olla. Leiken kavereiden kanssa. Kavereiden kanssa. Okei. Okay. Koulun jälkeen, mitä sä teit, Lempi? Koulun jälkeen. Olen takaisin kotiin.
enää kotiin. Koulun jälkeen menin kotiin. Niinkö? Joo. Menin kotiin. Joo, menin kotiin. Menin kotiin ja tein läksyt. No. Kotitehtävät. Joo. En tiedä, mä kuulen todella huonosti sua. Menin kotiin ja tein läksyt. Joo, tein läksyt, kotitehtävät. Tein läksyt, kotitehtävät, kyllä kaikki. Joo. Ja sitten tein läksyt aina. Kenen kanssa sä teit läksyt, Lempi? Mä tein läksyt itse. Isän kanssa, anteeksi. No, isän kanssa. Isän kanssa, okei. Okay. Ja sisko. Okei. Tein läksyt aina koko perheen, koko mun perheen kanssa. koko mun perheen kanssa. Joo, koko mun perheen. Kyllä. Missä? Kotona? Kotona. Kotona, totta kai. Joo, kotona. No niin, ja vielä yksi. Aina kotona. Aina kotona, kyllä. Aina kotona. Olin aina. Millainen koululainen sä olit, Lempi? Koulun, joo. Koululainen. Mulla oli iso koulu. Joo, sinä. Millainen koululainen sinä olit? Mä olin kiltti. Entä sä, Lempi? Mä olin kiltti. Koululainen. Kiltti, hyvä. Hyvä koululainen. Oli millainen, oli opiskellaan keski. Ei hyvä. Joo. Opiskellaan aika hidasti. Okei. Hidas. Hidas koululainen. Joo, tosi hitaasti. Joo. Tämä menee toinen kerran, mutta taisin. Joo, mutta ei se haittaa. Joo, mutta ei se haittaa. Mä olen hidas. Hitaasti opiskellaan. Joo, kyllä. Niin kuin opin hitaasti. Mä opin hitaasti, mutta ei se haittaa, Lempi. Kyllä. Joo, mutta nyt olet ehkä nopea, oletko? Oletko nyt nopea opiskelija, Lempi? En voi sanoa, mutta mä opiskellaan auta itse kotona joka päivä. Okei, okay. Hyvä, sä oot ahkera. Mä puhun toisen ihmiselle. Joo. Nyt sä olet ahkera opiskelija. Ahkera opiskelee, kyllä. Ja koulussa sä olit hidas oppilas, mutta ei se haittaa. Ei. Joo, kyllä. Ei haittaa. Koulussa on oppilas. Oppilas tai koululainen lapsi. Joo, mutta nyt sä opiskelet suomen kieltä, sä oot opiskelija. Joo, opiskelee kyllä. Ja koulussa sä olit oppilas. Oppilas koulussa. Joo, kyllä. No niin. Kiitos, Lempi. Kiitoksia sulle. Onko Ekaterina täällä? On. Ekaterina, haluatko sä puhua? Joo, haluan. No niin. Se on sama juttu minulle. Joo, sama juttu kyllä. No. Mutta okay. Sä voit keksiä vaikka mitä. Aha, okei. Okay. Minä aloitin koulun, kun olin 7 vuotta. Voit sanoa 7 vuotta. 7 vuotta. Tai sitten minkä vuotiaana? 7-vuotiaana. 7-vuotiaana. Vuotiaana, kyllä. Joo, 7-vuotiaana. Kuinka vanhana, kyllä. Okei. Okay. Kävin koulua Pietarissa, Venäjällä, 9
19 vuotta. 19 koulussa. Sä olit ehkä 11. Oi, 11. Tai, jo, 11. Uh-huh. 11 vuotta, kyllä. Yes. Joo. Okei. Tykkäisin koulussa historia ja biologia. Mistä? Anteeksi, mistä sä tykkäisit? Historiasta ja biologista. Ja biologiasta, kyllä. Biologiasta. Mm. Oletko sä lääkäri? Ei. Okei, okay. No niin, joo. Tai sitten tehdä mitä? Mitä tehdä? Tykkäisin tehdä käsityö ja tästä tällä tunnilla me valmistamme ruoka. Se oli joo. Kiva. Tykkäisin tehdä käsityöitä ja valmistettua ruoan. Sitten mä sanoisin kyllä laittaa ruoka. Aha. Laittaa ruoka. Joo. Laita ruoka. Kyllä. Mm-hmm. Tykkäsin tehdä käsitöitä ja laittaa ruoka. Okei. Okay. Mm-hmm. En tykännyt. Mistä sä et tykännyt? En tykännyt urheiluoppitunnista. Joo, liikunta. Liikunta, joo. Se oli vaikea. Juokseminen. Okei. Okay. Juokseminen oli vaikea. Joo. Juoksi. Mm-hmm. No niin, en tykännyt mistä? Mm-hmm. Juoksemisesta. Joo, kato, liikunta. Mistä sä et tykännyt? Liikunnasta. Joo. Liikunnasta. Liikunnasta. Kyllä. Liikunnasta en tykännyt. Mm-hmm. Okei, okay. En tykännyt liikunnasta. En tykännyt juoksemista. Mistä? Juoksusta tai juoksemisesta. Juoksemisesta. Joo. Pitkä sana. Kyllä. Tai juoksusta tai juosta. Mitä tehdä? En tykännyt mm-hmm. juosta. Juosta. No niin. Mm-hmm. Liikuntatunnilla. No niin. Juosta. En tykännyt juosta. Liikuntatunnilla. No. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Sun lempiaine koulussa mikä oli? Mm-hmm. Ja. Minun lempiaine koulussa oli englantia ja geografia. Joo. Englantia. Ja sitten se vissiin oli maantiede. Ei minäkin. maantiede. Joo. Kuulitko? Maantiede. Maantiede. Okei. Okay. Mm-hmm. Kyllä. Okay. Uusi sana. Maantiede tai ootapa mä tarkistan, tai koska on kaksi hetkinen. Maantieto ja maantiede. Lukiossa ja yliopistossa. Joo, kato. Lukiossa ja yliopistossa maantiede ja sitten peruskoulussa Suomessa on maantieto kaksi, eli kaksi eri sana. Eli sulla peruskoulussa sitten oli maantieto. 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 Joo. Mm-hmm. Maantieto. Tieto. Englanti ja maantieto. Yliopistossa tai lukiossa se oli se maantiede. Maantiede. Okay. Hyvä. Sitten koulu. Mm-hmm. Koulu alkoi tavallisesti kello 9. Joo, 9:00. 9:00. Monelta, mm-hmm. kyllä. Menen koulun yleensä
jalkaisimen. Jalkaisin. Jalkaisin. Jalkaisin tai koulu, kävellen. Mm-hmm. Koulu oli 15 minuuttia kestä. Joo. Koska koulumatka kesti 15 minuuttia. Hyvä. Mm-hmm. Kyllä. Okei. Okay. Koulupäivä kesti monta tuntia, 8 tuntia. Okei. Okay. Mä sanoin, että 6 tuntia. Joo. Noin 8 tuntia. Joo, noin 8 tuntia. Kyllä. Ihan pieni hetki. Mä me alaspäin. No niin, joo. Koulussa oli paljon. Koulussa oli paljon opiskelijoita. Joo, koulussa oli paljon oppilaita. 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 Okay. Joo, nyt sä oot opiskelee, jos opiskelet suomen kieltä. Joo. Mutta koulussa olit koululainen tai sitten oppilas. Oppilas. Oli paljon oppilaita. Oppilaita, partitivi. Oppilaita. Yksi oppilas. Hyvä. Oppilas. Joo. Välitunnilla mä luin kirja ja keskustelin kavereiden kanssa. Joo, tai keskustelin. Tai keskustelin. Mistä keskustelitte? No, erilaisia aiheista. Okei, tai keskustelin jostain, ehkä jostain mielenkiintoisesta. No, esimerkiksi elokuvasta. Okei. Erilaisista asioista kirjoitetaan niin. Keskustele erilaisista asioista kaverin kanssa. Mikä Irina, sopiiko tämä? Joo, sopii. Keskustele erilaisista asioista. Asioista kaverin kanssa. Kyllä. A kaverin tai kavereiden? Jos yksi kaverin kanssa, jos monta kaveria, sitten kavereiden kanssa. Okei, okay, kiitos. Kyllä. Koulun jälkeen minulla oli harrastus, tanssikoulu. Kävelin tanssikoulussa. Joo. Koulun jälkeen mä, pieni hetki, mulla oli, tai mä menin tanssiin, no joo, tanssit, elikkä, no me, kuten mä koulun jälkeen, tai menin. Mä harrastin, sä voit sanoa myös, mä harrastin. Tanssia. Joo, koulun jälkeen mä harrastin joka päivä. Kävitkö sä? No, 2 kertaa viikossa. Okei. Eli koulun jälkeen vaikka laitetaan 2 kertaa viikossa. Mä kävin 2 kertaa viikossa mä kävin. Oliko se tanssikoulu vai mikä se oli? Joo, tanssikoulu. Tanssikoulu. Tanssikoulussa. Okay. Tanssikoulussa, kyllä. Hyvä. Joo, tein läksyt aina kaverin kanssa kotona. Joo. Oliko koulun se luokkakaveri? Joo, luokkakaveri. Joo, mun luokkakaverin kanssa. Missä? Kotona. Kotona.
Vai oliko se, menittekö sinne sun luokkakaverin luokse? Luo. Mm. Eli sinulla ei. Kotona tai joo, sinun minun, kaverin minun, luona? Minun koti. Okei, okei, sun luona. Joo. Sinun luona kotona. Joo. Sinun luona. Okay. Kyllyssä. Kyllyssä. Ei kyllä. Joo, jos sinun koti, sitten sinä puhut mun luona. Ah, okei, okay. Se kävi sun luona kylässä, kaveri. Mm-hmm. Joo, kaveri. Kyllä. Tuli minun koti. No niin, kylään. Ja, aha. Joo. Kylään, aha. Okay. Joo, tuli minun luo kylän. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Mun luokkakaveri. Joo, mun luokkakaverin kanssa kotona. Kyllä. Eli sun luona. Joo. Mm-hmm. Ja sitten olen aina, millainen koululainen sä olet? Millainen. Olen ujo. Okei. Okay. Mutta ujo. Aktiivinen. Okei. Okay. Olen ujo. Hyvä kombinaatio. Ujo ja aktiivinen. Kyllä. Olen ujo ja aktiivinen. Tai ehkä energinen. Voiko sanoa, että sä olet energinen? Energinen, joo. Energinen, joo. Yes, sopii. Aktiivinen tai energinen. Mitä lempi koululainen? Tai koululainen tai oppilas? Mä olin tosi aktiivinen, joo. Aktiivinen, kyllä. Joo, aktiivinen, joo. Eli paljon kiitoksia, Ekaterina. Eli kato, koulussa on oppilas, koululainen. Joo. Ja kysymys oli, Lempi, millainen koululainen sä olit? Millainen oppilas sä olit? Joo. Ja Ekaterina oli aktiivinen, energinen, mutta ujo oppilas. Kyllä. Ja Lempi oli hidas. Hidas. Sä voit sanoa, olen hidas oppimaan. Olen hidas tai hidas opiskelemaan. Joo, oppimaan. Mutta se ei haittaa. Ei se haittaa yhtään, Lempi. Hidas. Kiitos. Hyvä tehtävä. Okei. Okay. Kato. Joo. Hidas ja mitä tekemään, oppimaan, hidas tai olen nopea, millainen nopea ja mitä tekemään, esimerkiksi tekemään ruokaa. Eli minä teen ruokaa nopeasti, olen nopea tekemään ruokaa. Joo. Tai olen hyvä, mitä? Hiihtämään. Joo, mitä tekemään? Olen hyvä, millainen ja sitten mitä tekemään? Lempi, ymmärrätkö sä? Ymmärrän. Mikä Tirina ymmärtää kyllä ja Lempi ymmärtää. No niin, hyvä. Okei. Koulu. Tämmöinen tehtävä tänään. Se on aina hiihtämään, lukemaan. Aina, kyllä. Aha, joo. Okay. Tai sitten, jos ei ole verbi, koska tämä on verbi, oppia, tehdä, hiihtää. Voit sanoa vielä, Ekaterina, missä? Esimerkiksi, missä? Olen hyvä ja missä? Missä sä olet hyvä? Joo. Vaikka esimerkiksi musiikissa. No joo, kyllä. Ehkä olen hyvä soittamaan, jos soittamaan. Tai sitten musiikissa. No miksi ei? Kyllä, missä? Joo, kyllä. Okay. Tai sitten ruoanlaitossa mä oon hyvä. Ruoanlaitossa, missä olen hyvä.
Tai sitten mitä tekemään? Tekemään ruokaa. Tai laittamaan ruokaa. Joo. Olen hyvä musiikissa. No miksi ei? Yeah. Joo, olen hyvä pieni, musiikissa. Pieni kyllä. Kysymys. Kuinka kauan oppitunti kestää? Mikä? Mun ensimmäinen oppitunti Gimara koulussa. Se riippuu siitä, kuinka monta osallistujaa, kuinka monta opiskelijaa täällä. Tästä se riippuu. Joo. Jos on monta, sitten se voi kestää 60 minuuttia. Ja sitten jos on vähän opiskelijoita, esimerkiksi tänään on 2. Joo, vain 2. Vähän. Tosi vähän. Ja sitten on puhuttu nyt jo. Joo. Mutta hyvä oppitunti. Kiitos paljon. Ei mitään erikoista. Te puhutte, no, mä kirjoitan. Se auttaa. Kiitos. Tosi kiva. Mä ajattelin, niin. Tosi kiva. Lempi, kiitoksia sulle ja nähdään sitten heinäkuussa. ensi viikolla, ensi sunnuntaina on 3. heinäkuuta. Nähdään sitten ensi viikolla. Kiitos. Kyllä. Kiitos paljon teille. Okei, kiitos. Joo. Kiitos paljon. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta teille. Kiitos, samoin. Samoin. No niin. Moikka, kiitos. Hei. Heippa. Hei. Moi.